yleisökin herää ihan mukavasti, on kyllä yleisöä paikalla. Vielä mahtuisi lisää, mutta ihan mukava määrä. Patrick Biskatan vapari lähtee tästä, tulee kierteisenä sinne pilkukohalle. Sieltä tulee pusku ja se ei ole kaukana. Hyvä tilanne KPV:ltä, tai siellä on Haris, joka sinne pääsi puskuun. Nandolta aivan timanttinen. Timanttinen syöttö Mustoselle, Mustonen lähtee haastamaan Huuhkaa. Tulee kohi väkisin, Huuhka taistelee, mutta Mustonen tulee ohi. Mustonen on jo alueen sisällä. Mustonen laittaa syöttöä taakse, pienessä tilassa pelaavat. Nyt ehtii muun usein keskitys siinä, kun tulee maali. Ei tule maalia, nyt on mielenkiintoinen tilanne, kun sinne menee vielä Kasper Ulleseen. Sinne taisi olla, joka kävi vielä potkaisemassa palloa. Lahdenmäki sinne vähän kompuroi. Nyt tulee sitten vaaratilanne, kun KPV saa pallon. Malmström nyt kääntyä nopeasti, hienosti paikkaansa, mutta nyt tulee Jaroshenkolle paikka. Jaroshenko! Toistettiin Jaroshenko! Iskee 1-0! Aivan katastrofaalisen ja harmittavan Lahdenmäen kaatumisen jälkeen. Mutta veikkaan, että yksikään vihreä paita ei tällä hetkellä voivottele IFK kohtaloa, vaan nauttii täysin rinnoin. Peli 1-0. Joo, siinä oli oikein tiedät, mitä tuossa tapahtui. Siinä useampi IFK-pelaaja on liukastellut jo tässä pelin alussa. Nyt tuli aika ikävää saumaa tuo. Todella harmittava, epäonninen tapahtuma tosiaan IFK-puolustuksessa. Mutta toisaalta kyllä KPV:kin on hyvin pelasi. Pelasi. Hieno laukaus Jarosen. Kyllä, ja siinä oltiin aktiivisesti pallossa kiinni. Ja nyt sitten aukeaa Huuhkalle sieltä laita vielä. Tämähän nyt menee ihan mahdottomaksi. Huuhka on aivan ilmiliekeissä tällä hetkellä. Ja sieltä tulee Huuhkaan keskitys! Ja tästä ei tosiaan Jarosikko. Ei osu palloon. Olisiko vähän tuuli ottanut, että meni siinä pasmat sekaisin, mutta Huuhkalta aivan uskomaton suoritus. Oli, ja kun ajattelee, että käytännössä koko tila. Nyt on hyvästä paikasta vapaapotku IFK:lle. Tätä laitteen antamaan, on uskomaton Backmanin veto. Ristikko kilahtaa, olipa kyllä sellainen eurogooli lähellä, että se, mikä käytännössä se pitäisi olla maalintekopaikka. Ja taas Huuhka katkaisee, laittaa Marinineen vauhtiin. Huuhkata siinä hieno pelaaminen taas Marinona. Maalialueella laittaa se keskelle, ei mene sisään Multasella, ei mene. Ei sitten millään tässä tulee. Pakki, kyllä siinä pakki pääsi. Toivotaan, että oli pakki. Kyllä siinä pakki pääsi. Kyllä sitten enää KPV:lle heitto. Haris jatkaa. Ja nyt lähtee Multaseen, Saksari. No mitä se nyt tekee? Nyt se heittää sitten Saksaria, kun muuten ei onnistu. Niin, jos ei helpolla, niin sitten vaikealla. Nyt hyvä sivuvapari IFK:lta pallon takana. Ando Kosar. Nando laittaa hyvän näköisen etualueelle ja sehän uppoaa sisään. Nando entisenä kotiyleisössä edessä painaa etukulmasta sisään. Hieno laukaus ja vähän siinä ehkä yllätetään. No en tiedä mikä oli tilanteessa, mutta vähän siinä yllättyy Marttinenkin tässä tilanteessa. Joo, kaikkihan tuossa todennäköisesti keskitystä otti ja painokin aika matalan tuohon eteen ja ikävä pomppu. Mutta siitä huolimatta olisi pitänyt ottaa. Ja näin aukeaa sitten hyvä tilanne taas IFK:lle laidalta. Komeasti tuli ohi. Kyllä, loistavasti. Ja nyt aukeaa sitten aivan vapaa paikka. Hienosti pyörittelee siinä loistavasti terävä pienessä tilassa. Saa jalkansa vapaaksi, mutta tämän Marttinen liimaa kohti hännistä. Hänen ei saa suoraan jatkettua, mutta hyvin haastaa sen jälkeen. Nyt on pallo Nandolla. Nandon laukaus lähtee. Hienon näköinen on veto. Hieno veto Nandolta, mutta menee vähän maalin yli. Hyvin taas rakesi rauhassa IFK tämän tilanteen ja sai siitä hyvän laukauksen. Mutta se on niinku se lähtökohta on se, että tommonen sivuvapari kun tulee, niin suoraan se ei saisi niinku mennä kyllä. Sieltä hyvä keskitys kohti Multasta. Multanen pääsee sitä. Oliko Reisi Volley? Taisi olla Reisi Volley. Legenda. Pelas joo, ja siis se, että niin kuin ainahan ei tarvitse palloa riistää, vaan se... No nyt on Multasella paikka, Multanen ei tee mistä, mutta sitten se tekee Jaroshenko! Sitten ei anteeksi. Ei se ollut Jaroshenko, että tänne meni aivan sekaisin, kuka sen teki, se Marina, se ei, se on Marinkaan, kuka ihme sen teki. Kyllä mä luulen, että se Marin. Oli se Marin, kyllä. Meni ihan itseltäkin täysin sekaisin tuo, koska tosiaan meni aivan sekaisin. Marina tai Tatera siinä sitten ensimmäisenä maalissa KPV:n parissa. Katsotaan tästä, se nyt nähdään, on meillä katkeaa kuva. Mitä tekee Nanna? Sieltä lähtee. Hyvä näköinen pallo ja sen torjuu Marttinen. Hyvä oli taas yritys Nandolle. Kulmapotku tulee hyvin. Hyvä siinä maali eteen, rimassa käy tämä ja hui mikä paikka on IFK:lla. Nyt Maanoja on jo keskiympyrässä, aivan infernaalisen jännittävä matsi ollut. Lepolaa viereen Nandolle. Nando laukaus lähtee ja Marttinen pomputtelee ja tämä on paitsi jo
siinä oli Nandolta taas kerran vaarallinen laukaus. Joo, ja kaukaa lähtee noin laukaus. Kärkikamppailua tänään. KPV johtaa 2-1. Miten käy tämän tilanteen jälkeen? Nandon pallo kiertää sillä kohti takaa aluetta. Sen saa Marttinen nyrkkeiltyä maalin yli. Ja kulmapotku tulee siihen eteen. Sieltä tulee hyvä juoksuohjaus. Maalissa pallo pomppii. Maano ja lauko! Ei mene sisään sinne olla elättä. No nytkö se menee? Ja kyllä se menee. Sen tekee Anperi, tasoittaa ottelun lisäajalla ja näin. IFK tulee 2-2. Tämä varmasti murtaa KPV-laisten sydämiä, mutta olipa taistelu IFK:lta.